Olen valmis ensimmäisen piirustukseni kanssa. Se tulee olemaan Hyvä idea. Se valmistuu. Telpoi piirakka. Mennään. Sitten aloitetaan. Aion tehdä värikkäitä donitseja värikkäästä taikinasta. Siitä tulee uskomattoman herkullista. Napsauta värjätäksesi taikinan donitsimuotteihin. Siellä on vaaleanpunaisia, keltaisia, sinisiä, vihreitä donitseja. Nyt pitää vain odottaa, että ne kypsyvät. Oletpa fiksu tyttö. Unohda donitsit. Tietysti, joten ne ovat valmiit. On aika ottaa ne pois ja tarvitsen strösseleitä, mutta en saa sitä auki. Voi, tule jo! Selvä. Voi ei! Helvetin typerä. Sait vähän meihinkin. Hyvänen aika. Minulla ei ole enää strösseleitä. Ootas! Niitä on etupuolella. Täydellistä! Mene! Katsotaanpa, miten munkkini voivat. Ne ovat jo valmiita. Laitamme kaiken lautaselle ja ripottelemme sokeria päälle. Se on täydellistä munkeille. En tiedä. Kiva. Äitini kokkasi aina tällä tavalla minulle lapsena. Se onnistui täydellisesti. Se on erittäin tylsää. Minulla on mustia donitseja. Ei, ne eivät palaneet. Se on sellainen donitsi. Donitsit itsessään ovat erittäin Rakastan maukkaita. sinua. Kaadetaan punaista kuorrutetta niiden päälle. Se on uskomattoman herkullista. Vau. Donitsini näyttävät nyt vieläkin herkullisemmilta. Lisätäänpä vähän yksityiskohtia. Näyttääkö tutulta? Eikö vain? Minun pienet taukoni. Kiitos, kaveri. Tarvitsen kulhon ja mansikkasiirappia. Kyllä, juuri se on. Oletko valmis? Ja nyt? Laittamassa sitä ruiskuihin. Olen vapaa. Voi ei. Olen vapaa. Miksi pelottelet vanhaa rouvaa noin? On vain mansikkasiirappia. Kaadan sitä donitsien päälle, jotta se maistuu tasaiselta. Lisätään sinne pari ruiskua. Mahtavaa, Kulta. Suloinen. Voima, rakastan sitä. Tule, kulta! Herkullista kaikki on! Aivot yhdessä! Pelottavaa! Minun täytyy kokeilla yhtä! Mennään! Odota! Se on donitsi ja mansikkasiirappi! Mahtavaa! Todella maukas! Ja mitä on ruiskun sisällä? Haluan kokeilla sitä! Yeah! Kepis! Tiesin, että rakastaisit sitä. Nyt katsotaan näitä donitseja. Ne näyttävät todella söpöiltä. No, niin ja näin, mummo. En voisi koskaan nähdä Rachelin tekevän. Näyttää kauniilta ja maistuu uskomattomalta. Olen niin iloinen. Annas kun mietin, voittaja on... Katsotaanpa! Ihanko totta? Kyllä. Ole kateellinen. Katso minun hauskaa pilvistä naamaani. Annan sen takaisin. Haluan kokteilin. Tee siitä todella maukas. Hienoa, sisko. Se tullaan tekemään. Okei. Pidän kaikesta kiinni. Mistä aloitan? Minulla on hienomuotoiset lasit. Laitan siihen pari myrkkyjätekarkkia. Se on Äärimmäisen hapa! Nyt laitamme sen uuniin, jotta karkki sulaa. Sitten se kovettuu ja minulla on karamellilasit. Tulee olemaan niin mahtavaa! Aika ottaa se ulos! Voi, mitä teen sillä? Anna, kun autan sinua, Enid. Luulen, että tiedän! Katso tätä! Jatketaan! Tarvitsen Skittles-karkkeja! Lajitellaan ne värin mukaan! Laitan Skittles-karkkeja jokaiseen lasiin! Nämä karkit ovat makeita ja herkullisia! Herkullista. Jono, nyt meidän täytyy täyttää se! Voi että! Aukea nyt! Onnistun varmasti!
siihen päästä varpaisiin, mutta se ei haittaa. Minulla on vielä vähän limsaa jäljellä. Nyt koristeluun käytän kermavahtoa ja nerdskarkkeja strösseleinä. Niin kaunista ja värikästä! Kaiken koristaminen Olen sokerisateenkaarilla. ylpeä sinusta, Enid. Nyt on minun vuoroni. Teen vihanneskoktailin Katelle. Tomaatti, tuore kurkku, vähän porkkanan tuoksua, salainen ainesosani, selleri. Sekoitan kaiken yhteen. Mikä kaunis vihreä väri! Ja mikä tärkeintä, kaikki on luonnollista. Katso nyt sitä. Voi ei, se haisee pahalle. No, hienoa! Olen jo valmistanut lasin kokteiliani varten. Ei. Meidän täytyy vain Ai, keittää kyllä. se. Mukava. En todellakaan käytä Spritea. Minulla on oma ainutlaatuinen juomani. Tein sen täysin itse. Asia. Tarvitsen apuasi. Voitko harhauttaa planeetan? Okei, mennään. Oi, herkullinen kerma! Kuka kutittaa minua? Lopeta! Lopeta! Tarvitsen vain kermavaahtoa. Pyssä! Otan tämän. Koristelen sillä kokteilini. Mitä? Lepakko, mistä sinä Olen kotoisin. Ulos. Mahtavaa! Olet loukussa. Aidemot. Olet minun lisäämässä. Sitten voit Kokeile kokeilla sitä, sitä. ja hypähdä! Kaikki puuttuu kovasti! Voi. En ole koskaan kokeillut tätä aiemmin. Tunnen sen. En halua juoda sitä enää. Se on vähän outoa. Jotain outoja tuntemuksia. on hyvä kurkku. Se on täällä. Se näyttää oudolta. Vau! Nää ovat niin siistejä! Molemmat! On joulu. Keuhkosi näyttävät ihanilta. Kermavahto sokerilla. Ja cocktail on uskomaton! Kermavahtoa päällä! Voittaja! Kiitos. Pahoillani, kaveri. Leffi on melkein ohi. Sanopa! Haluan pastaa, tietysti. Yritän kokata. Oi, Valmiina? Tiedän jo, mitä aion kokata. Miten minä? Laitamme matoja lautaselle. voi sinä Olet pilannut annokseni! Wednesday, et voi tarjoilla vettä, sisko! Annan sinulle kokkausoppia! Sinun täytyy laittaa liesi päälle! Ja Laita taas vettä sinne! Juttuja! Keitetään tämä! No niin, aloitetaan! Tämä spagetti on tylsää! En halua kokata sitä! Teen värikästä taikinaa! Anteeksi, kaverit! Teidän täytyy olla varovaisia! Anteeksi, olen pahoillani, Wednesday! En tehnyt sitä tarkoituksella! Selvä! Tässä on jauhoja! Ja rikotaan muna suoraan keskelle! Aivan Ei, niin. hän tekee kaiken valmiiksi. Ja... No niin, se on valmis! Otetaan pieniä paloja ja kaadetaan taikinakokkareita. Mielenkiintoisinta on ottaa erivärisiä väriaineita ja lisätä niitä jokaiseen. Valmis? Kyllä! Tule! Mahtavaa! Katso kaikkia noita värejä! Käyttäen erityistä konetta leikkaan sen eri pastaviipaleiksi. Hienoa! Jäljellä on vain pastan keittäminen. Laitetaan se kiehuvaan veteen. Mitä? Kumpa Oletko valmis? paljon sumua. Tän! Tule jo! Hyppäsikö Chad? Kyllä! Kiitos kulta! Prima, autan sinua! Mene! Ei kasvoilleni! Mummo, tässä on lautasliina. Okei, kiitos. Nyt ketsupin puristaminen spagetille. Voit kokeilla sitä. Katso. Se on todella Aika siistiä. siistiä. En ymmärrä, mitä hienoa siinä on. Minulla on hieno ruokalaji. Hei, Vanhuslautanen. olemme ryhtymässä siihen. Ja nyt tarvitsen vähän mustetta. Tämä. Puristetaan mustetta spagettiin. Oi kyllä, siitä tuli mustaa. Ai Puristetaan ketsuppia ylhäältä. Ja koristellaan kaikki marmeladijäällä. Ovatko ne oikeita?
Aatuisen sotsi. Mä luulen, rakastan sitä. Entä sinä? No, minäkin olen melkein valmis. Kaikki näyttää herkulliselta. Mitä? Odota mitä? Se on pelottavaa. Ja tää pasta on mustaa. Onko se palanut? No, se on niin ja näin. Olen pahoillani. Keskiviikko. Nyt kokeillaan tätä pastaa. Se näyttää niin tutulta. Isoäiti kokkaa minulle näin. Todella hienoa. Voi, sateenkaarinuudelit. On aika kokeilla niitä. En ole koskaan nähnyt niitä aiemmin. No! Tässä on voittaja. Mennään. Valmis? Okei. Oletko yksi ystävistäni, joilla... Voi! Se on hyvin yksinkertaista. Isoäiti on oikeassa. Helppoa. Käteni sylhyävät Mustardi, aloittamaan. tarvitsen salaattia. Täydellistä. Nyt kanarintaa. Olen keittänyt sen ja pilkkonut pieniksi paloiksi. Kaadetaan salaatin päälle ja lisätään vähän korppujauhoja. Tein ne itse. Ne ovat todella maukkaita. Lisätään se salaattiin. Melkein unohdin juuston. Arvostellaanko sitä? Mitä enemmän, sen parempi. No! Salaatti on valmis! On minun vuoroni! Aion tehdä mahtavan salaatin! Minulla on niin paljon vihanneksia, mutta minun täytyy keksiä jotain todella mielenkiintoista. Ensin leikkaan kaikki vihannekset pieniksi paloiksi. Nyt leikkaan juustoa. Kiitos. Ja tehdäkseni salaatistani todella siistiä. Tee jotain mielenkiintoista. Kaikki vihannekset muotoillaan kukiksi ja juustoa. Katso tuota! Se näyttää uskomattomalta. Laitetaan se vartaisiin ja maljakkoon. Mitä mieltä olet? Siistiä. Ihanko totta? Sinusta se näyttää kauniilta. Anna kun näytän, mitä se todella... Kaunis ja houkutteleva. Voi hyvänen aika. No, Ai niin. niin anna. Mennään! Leikataan kaikki ainekset. Laitetaan kaikki paprikan sisälle. Otetaan kurkku, leikataan se ohuiksi viipaleiksi vihanneskuorialla. Siitä tulee kieli. Katso nyt sitä. Täydellistä. Lisään oliivini. Ja meillä on pieni hirviö silmineen. Kate, tule. Vau, katso. Tsekkaa tämä. Kukkien palanen. Odota. Inhoan vihanneksia. Enkä pidä siitä. Mitä meillä on täällä? Salaattisi, jossa on kanaa ja juustoa. Paskiainen! Kiitos. 1,000,000 tykkäystä. Tiesin, että hän pitäisi siitä! Kiitos. Mitä meillä on täällä? Tuoko kasvishirviä? Mietin, mistä nuo silmät on tehty. Voi ei, en pidä oliiveista. Lindsay, haluatko myrkyttää minut? Isoäiti on voittaja. On joulu. Mikä pieni ämpäri maltesereita? Kanan munan kokoinen. Minä sain keskikokoisen ämpärin. Voi, sain jättimäisen ämpärin malteserseja. Sen täytyy olla todella maukasta. Entä sitten? Se on kuitenkin herkullista. Kokeillaan. Minulla on jopa idea. Kyllä. Ehdottomasti helppoa syödä niitä pillin kautta. Se toimii. Mitä tapahtuu, Mike? Mike, sinun vuorosi. Aivan niin, juuri niin. Minullekin tuli idea. Teen erikoisen dian. Suunnittelin sen itse. Aion laittaa kaiken yhteen ja pulla! Se on niin siistiä. Katso tuota sukkulakarkkia menevän alas. Ja se on todella herkullista. Meidän on kiireellisesti laitettava ne kaikki tänne.
Tule jo, lempikarkkini! Suoraan suuhuni! Vau, hienoa! Mielenkiintoista. Joo! Se oli minun ideani! Vain loistavia ajatuksia tulee päähäni! Haluan lisää! Hei, ei ole mitään jäljellä! Se on loppu! Tule, Annette! Okei, kokeillaan! Minulla ei ole vain iso ämpäri, vaan myös isoja maltesersejä. Ne ovat niin hyviä! Sai irsaado de kersin, ma. Ei, se on vain minun. En halua jakaa! Se ei käy. Jos Anna ei halua antaa niitä minulle, otan ne itse. Meidän täytyy tehdä reikä pöytään. Hallo! Haluan toisen. Noin. Siinä se on. Teitä on täällä niin paljon. Ei, mennään! Hei, missä on karkkini? Wednesday, varastit kaiken! Olen pahoillani. Herra Unix, etkö ole iloinen itsestäsi? Et halunnut olla siinä mukana. Tämä on ensimmäinen kerta, kun näen murokulhon ilman muurahaisia. Ja minun on juuri sopiva, mutta ei vaikuttava. Olen taas onnekas! Katso sitä, Mike! Hei, anna se takaisin! Tukeilen nyt kaikkea! Yksi idea! Koska minulla on pieni annos, minun täytyy syödä se kunnolla! Pieni pöytä, pieni kulho ja servietti! Kaadetaan kaikki sinne! Eteenpäin! Kaadetaan maitoa! Ja nyt aika maistella. Erittäin maukasta. Pidän siitä. No, on keskiviikon vuoro. Mennään hienoa. Olen jo valmistellut lempikulhoni, joka on musta ja lusikan ja lapion muodon. Olen valmis, mutta odota. Tarvitsen apua. Syötä minulle muroja. En halua sotkeutua. Toinen. Mitä? Mikä se on? Se on juttu! En halua sotkeutua. Hei. Joo. Kiitos jo avustasi, Thing. Se oli todella maukasta. En tiedä. Se siirrytään sinuun. Minulla on niin nälkä. Voi, idea. Tarvitsen oikean kokoisen lautasen. Tiedän, mistä sen saa. Vau, katso tätä reikää. Juuri niin. Maidon kaataminen sinne. Voi. Katso noita yksisarvisjuttuja. Kuka se on? En tiedä. Tämä on niin jännittävää. No niin, aika toteuttaa unelmani uimisesta sateenkaaren renkaissa. Voi, melkein unohdin koiran. Nyt otetaan välipalaa. Olen hyvä on. Onko tuo donitsi? Miksi se on niin pieni? Minulla on kaunis. Se on keskikokoinen. Minulla on valtava donitsi. En ole koskaan nähnyt mitään tällaista. Haluan kokeilla sitä. Keskiviikko. Sinä naurat minulle, mutta et enää. Selvä. Siinä se on. Se on litistetty. Nyt se on paljon isompi. Se on herkullista. Ja olen niin nälkäinen. Hyvä on. Ja on sen vuoro. Joo, sain idean. Miltä makeat huuleni tuntuvat? Olen valmis suutelemaan kaikkia. Mike, mikä sinua vaivaa? Mike, olemme ystäviä. No, kokeilen huuliani. Mahtavaa! Ja nyt itse donitsin aika. Se on niin pehmeä. Oi Wednesday, olit oikeassa. Se on uskomattoman herkullista. No, vihdoinkin. Tiedän mitä tehdä. Ensin mitataan kaikki.
Se on huonoin laiva. Tässä tarvitaan suurempi lautasliina. Anteeksi, Wednesday. No, aloitetaan. Meillä on pieni pala. Se on taianomainen. Kaverit, olen täällä pitkään. En aio syödä sitä nopeasti. Haluan nauttia joka suupalasta. Aion jatkaa eteenpäin. Olen väsynyt, mutta meidän on saatettava tämä loppuun. Siinä se on. Oletko syönyt donitsin loppuun? Melkein. Hienoa työtä, Mike. Ylipaino. Vau! Mikä tuo on? Napit. Voinko mennä ensin? No, mitä tapahtuu? Vau! Se on pieni suklaapatukka. Se on niin söpö. Kiitos kansallisesta. Mä haluan kokeilla sitä. No, suklaa on aina herkullista. Haluan lisää. Hei, tulehan kaveri. Olen pahoillani. On minun vuoroni. Mitä pelkäät? Se on vain suklaata. Ei kasa hämähäkkejä. Minulla on normaali. Leikataan se. Siinä se on. Valmis. Nyt yhdistämme kaikki yksityiskohdat. Minulla on nyt suklaa-arkku. Mitä pidät siitä? Se on herkullista ja kaunista. Unelmani on toteutunut. Kokeillaan sitä. Pidän siitä. Se on herkullista. Mike, paina nappia. No niin. No, missä minun suklaani on? Sen täytyy olla todella valtava. Todella valtava. Minua pelottaa. Se on minun, eikö niin? Äiti, hetkenä minä hyvänsä. Maapallo törmää valtavaan suklaapatukkaan. Entä jos viimeinen voi oikeasti? Mitä voimme tehdä? Pieni hiustenkuivain. Sulatetaan tämä. Parempi idea. Liekin heittimeni auttaa. Aina. Suklaasateella. Wow! Onneksi minulla on sateenvarjo. Herkullista! Mitäköhän Dishpan teki ensimmäiseen haasteeseen? Vau, vesimeloni! Mutta miten sen valmistaminen voi olla kiinnostavaa? No, Mitkä ideat sinulla on? Varmasti voit keksiä jotain erilaista. Hei, ole varovainen! Nyt näyttää siltä, että Emmalla on paljon vähemmän vaihtoehtoja valmistaa vesimeloni. Mutta voit silti keksiä jotain, eikö niin? Luulen, että minulla on idea. Kätevät työkalut. Mutta miten ne auttavat sinua? Se ei todellakaan tule toimimaan. Ja tuo myös. ei, se ei tule toimimaan. Ämpäri! Pelkään kysyä, mutta mihin tarvitset sitä? Tää vesimeloni on kerännyt jo niin paljon pölyä. Se ei todellakaan ole hyvä vaihtoehto ruuaksi. Emma, aiotko heittää tämän pois? Eikö niin? Voi ei, hän haluaa tarjota tällaisen ruoan Benille. Mikä kauhistus! Joo, isoäiti on pettynyt. On aika näyttää Emmalle, millainen kaunis vesimelonitarjoilu on. Mennään! Hienoa! Katsotaanpa, mitä sisältä löytyy. Vau! Vesimeloni puhdistettiin aivan täydellisesti. Nyt otamme erityisen veitsen leikataksemme sen kauniisti. Vau! Jäljellä on enää laittaa nämä täydelliset palat lautaselle. Siinä se. Näyttää siltä, että yksi pala on ylimääräinen. Miksi ei syödä sitä? Nyt on vuorossa kokkimme Betty. Katsokaa tarkkaan, sillä todellinen mestari on työn touhussa. Vau, mikä epätavallinen muoto. Tämä on todellinen taideteos. Nyt Betty leikkaa hieman lisää reunasta. Nyt näin. Jotain puuttuu. Odota, Betty tekee ihmeitä. Ja katso tätä. Se on uskomatonta. Se on täydellisyyttä.
Bravo, Betty! Kaikki 3 annosta ovat valmiita, mikä tarkoittaa, että on aika tehdä valinta. Kuka minä Vau, miten kaikki näyttää? Aloitetaan tästä annoksesta. Mikä? Meheviä herneitä. Vesimeloni ilman kuorta on mahtavaa. Ehdottomasti tykkään siitä. Mitä tämä on? Onko tämä vitsi? Vesimelonissa on likaa. Inhottavaa. Tää on jo mielenkiintoista. Kokeillaanpa! Mietin, pitääkö Ben Betyn ruuasta. Näyttää siltä, ettei yksi pala riittänyt hänelle. Tämä on jo hyvä merkki. Valinta näyttäisi olevan isoäidin ruoan ja Betin välillä. Tietysti meidän kokkimme voittaa. Onnittelut Betille. Arvokas ja ennen kaikkea ansaittu voitto. Mitä voin sanoa? Mestari. Uusi haaste. Ja tämä on munayllätyksellä. Vau! Miten se voidaan valmistaa? Ei aavistustakaan, mutta yritän. Mikä voisi olla helpompaa? Tarvitsen tämän ja tuon. Ja tämän. Ja miten Valmistetaanko? Voimme kokeilla sitä sillä tavalla ja näin. Voi ei! Voi! Näyttää siltä, että mummon muna tuli ulos kuoresta. Ja mitä hänen pitäisi tehdä nyt? Tietysti. Kaadamme munan jäänteet ulos, jätämme kuoreen. Se tulee tarpeeseen. Nyt vähän gelatiinia ja hieman vettä. Heitämme sinne palan kiiviä ja sekoitamme sen. Sitten meidän pitää tehdä sama, mutta eri värillä. Wow, on niin monia kauniita värejä. Nyt otamme syntyneen nesteen ja ruiskun näin. Hienoa. Ja nyt kuori tulee tarpeeseen. Kaadamme siihen erivärisiä nesteitä. Mahtavaa! Mutta Betty ei näytä olevan vaikuttunut. Näytän sinulle, mitä oikea yllätysmuna on. Aloita sulattamalla valkosuklaa. Siitä tuli täydellinen suklaakreemi. Kaadamme sen 3 erilaiseen astiaan. Nyt lisäämme vähän väriä. Täydellistä! 1, 2, 3. Nyt. Tarvitsemme erityisen munan muotin. Kaadamme ihmeemme. Kylmävoide siellä. Ravista sitä vähän. Nyt täytyy vain jäähdyttää se. Avataan se! Voi kyllä, juuri sitä tarvitsemme. Aivan täydellistä. Lisään hieman kermavahtoa ja täytettä kuoren sisään. Suljen sen. Ja voila, maailman parhaat yllätysmunat ovat valmiita. On hauskaa. Ihan sama. On aika kuoria kuori ja katsoa tulostani. Kyllä, luulen, että Ben pitää minun jälkiruostani enemmän. Katsokaa nyt tätä kauneutta. Emma, mitä sinä teet? Ei mitään. Emman on todella mietittävä, mitä tehdä. Aikaa ei ole paljon jäljellä ja näyttää siltä, että hänellä on idea. Ehkä se on se yllätys, joka on munassa tai ilmapallossa. Ymmärtääkö kukaan, mitä hän on tekemässä? Mitä? Nutellaa. Miksi Emma peittää tämän pallon nutellalla? Niin monta kysymystä. Yksi asia on varmasti selvä. Aiotko nutella edes? Näyttää herkulliselta. Onko vielä olemassa? Tiedätkö, mitä tämä kaikki on? Nyt viimeinen silaus. Makeita nonparelleja. Mutta se ei ole vielä syötävää. No, aika on loppunut. Aika Benin tehdä valinta. 1, 2, 3. Ja aloitan tästä. Niin monta väriä. Onko se hyytelöä? En pidä hyytelöstä, mutta... Yleisesti ottaen se ei ole Mitä meillä on täällä? Vau! Kuinka paljon kermavahtoa? Rakastan sitä. Ja suklaata. Se vain sulaa suussa. Aivan mahtavaa. Miten valtava jälkiruoka. Ai, Emma, mitä? Ne ovat todella kaikki... Vilailu? No, ainakin yllätys oli todellinen. Vaikka jokin kertoo minulle, ettei se riitä voittoon. Kuka voittaa, Ben? Tietysti, se on Betyn annos. Taas varma voitto. Bravo! Mitä meitä odottaa 3. kierroksella? Donitsi? Hienoa! Toivottavasti osallistujillamme on tarpeeksi kokemusta donitsien valmistuksessa ja he pystyvät vaikuttamaan meihin kulinaarisilla taidoillaan.
Samaan aikaan Betty alkaa luottavaisesti valmistaa taikinaa. Toki, eihän mikään ole ammattilaiselle helpompaa kuin tämä. Nyt hän sekoittaa sen. Onpa kätevyys. Taikina on melkein valmis. Jäljellä on vain pieni asia. Leikkaamme suuren palan taikinaa useisiin pieniin. Odota, miksi Betty tekee näin? Aikooko hän valmistaa paljon donitseja? Nyt hän lisää väriainetta palaseen taikinaan. Kuinka kaunista! Ja pieni pala. Nyt meidän täytyy kaulita se. Kaulimme sen kunnolla kaulimella näin. Nyt kaikki näyttää tulleen selväksi. Kaulimme myös muut eriväriset palat. Laita palat toistensa päälle. Ja nyt muutamme kaiken yhdeksi suureksi sateenkaaritaikinaksi. Sitten käännämme sen näin. Betty, kuinka kaunista! Nyt meidän täytyy leipoa se. Voi, mikä tuore omena! Tarvitsen sitä! Hei, meillä on varas keittiössä. Emma, sinun on parempi kokata. Mummo, ole varovainen. Emma aikoo syödä kaikki ainesosasi. Oi, näyttää siltä, että varkaamme on paljastettu. Mitä aiomme tehdä hänelle, mummi? Minun täytyy miettiä sitä. Ei ole parempaa tapaa opettaa kiusaajalle kuin opetus. Olen aina rukoillut. No, Älä, Emma. odota. Nyt omenan makeuden sijaan odottaa sinua tuoreen sipulin katkeruus. Tuo on inhottavaa. Ehkä tää Kepponen saa Emman järkiinsä hieman. Hei, herää Emma. On korkea aika aloittaa ruoanlaitto. Mitä sinä? Mielenkiintoinen tapa antaa donitsille tarvittava muoto. Pääasia on, että se toimii. Ja kermavaahtoa. Ei huono! Vähän karkkia päälle lisämaun antamiseksi. Joo, valitettavasti vain vähän. Ai, se on hyvä. Kelpaa! Nyt Emma voi turvallisesti palata puhelimeensa. Ja miten on isoäidin ruuanlaita? Vau! Isoäiti laittaa omenapalan tikkuun. Kasta omenapalan taikinaan. Ja nyt hän laskee sen kiehuvaan öljyyn. Vain 2 minuuttia ja... Vau! Kuinka herkulliselta se näyttää! Kaadamme kaiken tämän kauneuden suklaakastikkeella. Kokillamme on melkein kaikki valmista. Mikä iso ja kaunis donitsi. Sitten hän leikkaa sen puoliksi. Näyttää siltä, että hän aikoo lisätä täytteen. Voi, niin paljon. Vähän nonparelleja. Täydellistä. Nyt peitämme kaiken ylhäältä. Valmista. Vau! Emma, me todella aloitamme. Ai niin, hyvää ruokahalua. Kuka voittaa 3. kierroksella? Näyttää siltä, että Ben haluaa aloittaa Benin donitsilla. Se on niin suuri! Siellä on niin paljon vihreää! Näyttää siltä, että se on liian iso ja siinä on liikaa kermaa. Selvä. Okei. Nyt on Emman vuoro. Täytyy sanoa, että näyttää hyvältä. Maistetaanpa. Ei hullumpi. Ja lopuksi isoäidin donitsi. No, mitä sanot, Ben? Se on hyvä. Joo, hän piti siitä ehdottomasti. Ja olemme päättäneet voittajan. Onnittelut isoäidille. Tämä on ansaittu voitto. Kyllä. Kiitos lapsenlapsi. Niin pieni, olen niin surullinen. Molly, katso vain mitä minulla on. Omituista. Hei. Entä minä? Minulla on suurin. Todellako? Niin pieni. Älä naura minulle. Kokeillaanpa. Sitä on mukava pitää suussa ainakin. Se on erittäin maukasta. Haha, katsot tuota. Se on niin hauskaa. Oletko menettänyt järkesi? Mikä lapsi? Ai, sinä purit minua. Lopeta. Oletko hullu? Au, pikkusormeni. No, mutta minun täytyy rauhoittua. En voi puraista sitä irti. Tiedän mitä teen. Aion murskata sen. Siinä se. Joo! Ja nyt voin vain murskata sen.
niin hyvä. Ja se on kokonaan minun. Pidätkö siitä? Kiitos. Se on uskomatonta. Hei, mene omalle alueellesi. Joo, mitä minun pitäisi tehdä sillä? Sarah? Ei, otan moukarin. Vau. Sinusta riippuu, kuinka paljon vaivaa sinun on nähtävä. Se on niin iso. Vihdoin. Älä viitsi. Mene! Ai niin, melkein valmis. Ja vähän lisää. Ja se on ohi. Täydellistä. Herkullista. Niin hyvää. Tytöt, tulkaa sisään. Maukasta! Joo. Otetaan kiinni. Maukasta! Voi, mikä söpö hai? Kaunis. Vau, minun hai. Onks täällä iso petoeläin? Vau? Minun iso hai. Niin siisti. Mutta tytöt, aion aloittaa. Okei, yritän. Herkullista, mutta ei tarpeeksi. Nyt on sinun vuorosi, Chloe. Voi kyllä. Miten puraista se irti? Tule, mitä pitäisi tehdä? En voi puraista sitä irti. Okei. Onko sinulla ehdotuksia? Voitko auttaa minua? Okei, vedä. Melkein. Oho, anteeksi. Mutta sain ainakin tämän puolikkaan, joten aloitan tästä. Nam, nam. Niin hyvää. Luulen, että olen kunnossa. Marmeladi. Ei, anna minun maistaa. Ei, se on kokonaan minun. Kiitos kuitenkin avusta. Voi, ahne. Okei, sinun vuorosi. Okei, anna kun katson. Tämä on liian kumimaista, mutta tiedän mitä tehdä. Olen ottanut karate-tunteja, joten nyt 2 terän avulla aion leikata kaiken pieniksi paloiksi. Vau, niin vaikuttavaa. Kia! Täydellistä. Melkein valmis. Ihanko vain näin? Minun marmeladini. He muuttuivat marmeladikeittokeitoksi. Nyt käännän ne ylös. Ja taas. Juuri noin. Ja suoraan suuhuni. Todella mielenkiintoista ja niin herkullista. Okei. Niin, hauskaa. Olen valmis. Bravo! Se oli vaikuttavaa. Kiitos. Kiitos. Miten pieni annos. Onpa kuuma. Minulla on keskikokoinen annos, mutta se on 2 kertaa mausteisempaa. Mikä painajainen? Olen samaa mieltä. En halua syödä sitä. Niin pieni pakkaus. Aloita sinä. Hei. Minä. Okei. Olen todella iloinen, että se on niin pieni paketti. En halua kokeilla mitään tulisia nuudeleita. Luulen, että ne ovat ihan ok. Voi ei! Suustani tulee savua. Se oli lähellä. Nyt on sinun vuorosi. Todellako? Mutta en halua sitä. Okei, minulla on ajatus. Aion olla tässä ottamassa sinut pois. Okei, kiitos. Tehdään se. Voi ei. Niin tulista jo. Voi ei. Viilensi minut heti. Kiitos. No nyt on sinun vuorosi. Olen täällä auttamassa.
No, aloitetaan. Odota, mitä sinä. Doing. Selvä. Hyvin epäilyttävää. Hei, sain sinut kiinni. Lopeta tuo. En ole syönyt vielä mitään. Okei, anna minun syödä ensin ja sitten siirrä minut. Niin herkullista. Rakastan sitä. Mutta ne ovat myös todella tulisia, joten minun täytyy syödä mahdollisimman nopeasti, etten tunne sitä. Voi ei! Se tulee takaisin! Se tulee takaisin! Hei, Chloe! Kuulen sinut! Älä tee mitään! Ei! Tee se! Sinä sanoit, ettei saa tehdä mitään. Mikä tää on? Hei, en usko, että se on sitä tapausta Älä varten. nyt, hän ei tarvitse apuani. Ihan hyvä kai. Ihanko totta? Nytkö? Sinun olisi pitänyt tehdä se jo aikaisemmin. Kiitos. Sanoit, että auttaisit minua, mutta kiitos silti. Haha, joo. Olen niin hyvä tyttö. Aivan mahtava auttaja. Moi! Mikä pieni hubba-bubba-paketti? Mikä se on? Okei. Joo, minulla on keskikokoinen. Voi. Rakastan sitä niin paljon. Wow, mikä tuo on? Oi kyllä, tämä on minun vauva. Katso sitä. Niin suuri paketti. Joo, mutta niin pieni tässä. Tule, Chloe, syö pois. Pysähdy. Okei, hyvä on. Lakkaa nauramasta minulle. Vai? Katso tuota pientä rullaa. Minun täytyy ottaa se pois ja pureskella. Kiitos. Ehkä voin jopa puhaltaa kuplan. Katso tuota pientä. En oikein näe mitään. Hyvä on. Annahan kun annan sinulle suurennuslasin. Näetkö? Joo, näen sen. Mutta se on tosi pieni. Se on hulvatonta. No, annahan kun kokeilen omaa happapopaa. Joo. Nami juttuja suussani. Ja aion puhaltaa kuplan myös. Katso ja opi. Näetkö? Se on kupla. Ei, tytö. Nyt minä aion puhaltaa kaikista suurimman purukumin kuplan. Tällä purukumirullalla voin tehdä mitä tahansa. Niin herkullista ja makeaa. Rakastan purukumiani. Okei, vähän lisää. Voi, se on niin maukasta. Pelkkä makuräjähdys. Otan vielä yhden palan. Ja toisen. Oh, niin hyvä. Ja rullaa se näin. Minulla on tässä pieni rulla. Niin hyvä. Ja viimeinen pala. Tässä se on. Katso ja opi, tyttö. Kupla, vau. Tuo on todella iso. Sinun pitäisi lopettaa. Voi, miten pieni osa hubububaa. Ja minulla on keskimääräinen annos makeisia. Wow! Tämä on maailman suurin annos minttuhyytelöä. Näitkö tämän? Mikä tuo on? Anteeksi kaverit, mutta en malta odottaa, että pääsen kokeilemaan purukumiani. Niin mahtavaa. Se on todella maukasta ja voit puhaltaa kuplan. Hienoa. Selvä. Ei mitään erityistä. Olen seuraavana. Okei, mennään. Odota. Voinko olla seuraava, kiitos? Ole kiltti! Ole kiltti! Ole kiltti! No, olkoon menneeksi. Suostun. Kiitos, Jenny. Nami! Vau! Se Miten on herkullista! vain... Katso tuota. Pidä Miten se hyvä sisällä. se on.
Yummy. Vaikuttaa siltä, että minulla on uusi supervoima. Se on jäädyttävä hengitys. Katso! Se on viilenemässä. Pelasta minut, olen jäässä kullan takia. En voi liikkua. Ei, taisin liioitella. Anteeksi, kaveri. Nämä juustonuudelit ovat niin pieniä. Moikka! Vau, Ashleylla kävi tuuri tässä. Juuri niin, ja olen siitä todella iloinen. Vau, en voi uskoa onneani. Ups! Aikooko hän syödä nuudeleita? Hyvä, aloita sinä. Voi! Mikä tuokso? Syön sen kunnolla syömäpuikoilla. Odota, mitä? Miksi se ei tule ulos? Tule jo. Oh, mikä se on? Syön sen ilman syömäpuikkoja. Tämä on herkullista. Tytöt, olen kunnossa. Voi luoja Hän Ross. ei ollut unta. Sain jättimäisen nuudelikäärön. Shh, rauhoitu. Sinulla on vielä aikaa nauttia siitä. Nyt on minun vuoroni. Kokeillaan! Kiitos. Oh, en odottanut sen olevan niin herkullista. Tää on mahtavaa. Niin hyvä. Entä ketsuppi? Maistuu paremmalta näin. Näissä nuudeleissa on mahtava juustoinen maku. Enkä halua pilata sitä ketsupilla. Miksi? Onko se jo mennyt? Okei. Hei, kuka on seuraava? Minun aikani on tullut. Hurraa! Tulkaa tytöt! Haluan jatkaa hauskanpitoa ketsupin kanssa, toisin kuin Ashley. Yksi juuston maku ei riitä minulle. Haluan lisätä mahdollisimman paljon ketsuppia nuudeleihin, jotta niistä tulee kirkkaampia ja megamahtavia. Tää on nautinto. Olen aina haaveillut tästä. Muuten minulla ei ole tavallista haarukkaa. Minulla on laite, joka voi pyörittää nuudelit supernopeasti. Tärkeintä on saada se suuhun ajoissa. Ja toinen käsi auttaa minua tässä. Olen innoissani. Vaikuttaa siltä, et en oo syönyt koko elämäni aikana pitkittääkseni nautintoa nyt. Herkullista. Hei, näyttää siltä, että Kenny on mennyt sekaisin. Se on varmaa. Voi, se on mahtavaa. Kiitos katsomisesta. Mitä? Odota, aloitin juuri. Se ei koskaan loppunut niin nopeasti. Voi tytöt, kuinka hauskoja te olette? Eiks tää oo sinun? innostuin liikaa. Kiitos! Toivottavasti et halua... Ai niin. Minun täytyy viimeistellä osuuteni näin. Aina, eikä nostalgia. Meikä jäähdytin! Katso tuota. Joo, se on tehty... Marmeladia? Se on vitsi. En usko sitä. Vau, tää on uskomatonta! Mikä onni! Ja takkia tuskin näkee, koska se on niin pieni ja se on kuitenkin parempi kuin ei mitään. Okei. Se on siistiä. Nautin jokaisesta suupalasta. Ai niin, hei Ashley. Jätä se minulle. Tule. Tämä on minun. Okei. Minulla on edelleen kokonainen keskikokoinen kokis täällä. Ja voin tehdä sillä mitä haluan. Ensin leikataan se puoliksi. Ja nyt jaetaan se näiksi suikaleiksi ja sitten kuutioiksi. Näetkö? Katso minun ideaani, eikö se ollutkin hauska? Okei, kokeillaan. Tosi siistiä. Tämä on ensimmäinen kerta, kun maistan marmeladia tällaisella maulla. Se on todella epätavallista. Hei, Kenny, mitä teet täällä? Okei, ymmärrän. Auts. Olet jo syönyt marmeladisi. Anna minun nauttia siitä täysin siemauksin. Niin herkullista.
Nam. Haluaisin syödä kaiken kerralla. Lopultakin. Laskin jo sekunteja, kunnes pääsen maistamaan super mega kolaani. Mikä herkullinen ateria se onkaan. Joo, rakastan sitä. Kiitos. No niin, ystäväni, on aika ottaa etiketti pois sinusta ja kokeilla ja katsoa, kuinka hieno olet sisältä. Ai niin, minulla on kaunis idea. Kaadetaan se kaikki suurimpaan lasiin, joka minulla on. Joo, se ei ole niin helppoa. No, se on hienoa. Nyt sulatan kaiken hiusten kuivaajalla ja siitä tulee upea juoma. Ai niin, oi, se on niin herkullisen näköistä. En malta odottaa, että pääsen maistamaan. Oi, joo. Luulen, että se on jopa maukkaampaa kuin ennen. Jatketaan. Rehellisesti sanottuna, luulin, että siihen menisi vähemmän aikaa kuin siihen oikeastaan menee. Melkein valmis. Valmis. Hurraa! On aika kokeilla, mitä minulla on. Voi, se on niin raskas. Ai niin! Se on nyt vielä maukkaampaa kuin ennen. Joo, me haluamme kokeilla sitä myös. Rauhoittukaa ihmiset. Se ei onnistunut. Tule nyt, Roxy! Hän joi sen yhdellä kulauksella. Joo, se oli mahtavaa, kaverit. Hei! Älä edes haaveile siitä. Miten harmillista. Tämä on pienin annos Fizz-juomaa, jonka olen koskaan nähnyt. Ja minulla on keskimääräinen annos makeisia. Rakastan sitä. Mitä? Vau! Suurimmasta osasta, ja se tulee olemaan mahtavaa. Ashley, olet ensimmäinen. Hyvä! No, katsotaan mitä tapahtuu. Häh? Mitä pidät minun pienistä ilotulituksistani? No, siinä se. Ai, suoraan silmääni. No niin. Mitä? No. Kokeillaan poproksiani. Näyttää siltä, että ilotulitus alkaa. Katsotaanpa. Se on tosi siisti. Tykkään siitä. Mietin, mitä tapahtuu, jos laitan koko pussin suuhuni. No, ole valmiina. Hei! Voi, ei. Luulen, että se on hallitsematon. Ei, anteeksi. Ei voi olla! Ei sitä! Kaikki usko on kaatunut pöydälle! Voi ei! Pelastautukaa uudelleen! Oi, herkkuja. Liikaa ilotulitteita. Onko kaikki hengissä? No, katsopa mitä esitys antoi. 3, 2, 1, avataan se! Kuka on kyky? Mitä? Paprika? Ei, tietenkään. Voi! En halua syödä sitä! Suklaata! Mitä? Kokeilee ensin. Ei. Kenen pitäisi olla ensimmäinen? Nähdään pian! Ei. Otan sen varovasti. Tiedän. Mausteinen ruoka! Ymmärrän! En tiedä. Olen pahoillani, äiti. Sanoin syö se. Ei! Otatko Ötököitä. haukun? Mikä tuo Odota. on? Voi Se ei hyvänen aika. olekaan paprika, Ötököitä. mutta aika kepposelle. Voi, olen liekeissä. Tunnen sääliä sinua kohtaan. Tiesin sen. Onnistuimme. Mutta minun on pakko. Sinun vuorosi. En tiedä. Se tarkoittaa, että minulla on suklaachilejä. Hyvä! Aion syödä kaiken nautinnolla. Makeaa. Nam nam nam.
Odota. Mitä? Ai joo. Olen kirjaimellisesti tulessa! Meidän on sammutettava se kiireesti! Siinä se! Meidän on katkaistava happi ja tarvitsemme paljon vettä, joten vedä sitä tänne! Ei tarvitse kiittää! Se tuntuu niin hyvältä. Hei! No, ota aikasi, koska olen ensimmäinen. Hienoa. Hienoa. Anna minun hieroa sitä. Missä on Ginny? Odota hetki. Sisällä on karkkia. Aion kaataa sen suuhuni. Nam! Siistiä. Olet onnekas. Kuule, haluatko jakaa? Ei koskaan. Ahne. Okei. Katson mitä minulla on. Vau. Se on kaunis. Se on mielenkiintoista. Tule tänne, rakkaani. Aion hieroa sinua nyt. Se hehkuu. Oh, se sujuu hyvin. Wow, Ginny! Hei! Olenkin. Kuuntelen sinua, armollinen rouva! Hemmetti niitä. Se tehdään. Missä hän on? Tule takaisin! Odota hetki! Tuolla on karkkisade! Kuinka ihanaa! En pysty. Hei, Pupe! Vau, se on paha! Mitä? Olen niin onnellinen. Se on vain mahtavaa. Vau! Odota. Minulla ei ole lainkaan karkkia jäljellä. No niin, kivi, paperi, sakset. Mitä? Minä aloitan ensin. Mennään. Katsotaanpa mitä minulla on. Se on vain maissia. No niin, aion syödä omani. Se on tosi maukasta. Rakastan suklaata. Nami, hän on niin onnekas. No, se oli taivaallista. Ala mennä, ystävä. No okei. Nyt on todellakin minun vuoroni. Ai. Tule jo. En voi edes ottaa puraisua. Mike, auta minua. Odota. Minä tiedän. Meidän täytyy peittää se ja ravistaa sitä. Ja katsoa, mitä tapahtuu. Ja nyt avataan se ja maissi on valmis. Pitääkö minun syödä se raakana? Minun täytyy miettiä. Aiomme räjäyttää asioita. Peitetään se. Pidä tiukasti kiinni. Minne olet menossa? Kuka sinä olet? Thomas! Eikö se ollut hyvä? Mikä se oli? Aika mennä. Noin. Ja kas näin, meillä on... Minä menen nyt. Anna minun auttaa. Joo. Hyvää ruokahalua. Minä olen ensimmäinen. Mitä? Koira? Miten ihastuttavaa! Haluatko lyödä siitä vetoa? Oi, kultaseni! Mitä minulla onkaan? Toni, katso! Hei! Joo, hienoa! Kuinka söpöä! Kokeilen sinua. Herkullista. Mitä? Nikos, anna minun kokeilla myös. Ei, se on minun ja se on tosi herkullista. Ahne, pelataan. Haluatko luun? Ehkä haluat leikkiä pallolla? Katso kuinka hauskaa se on. Oi vau, he leikkivät. Minäkin leikin koirani kanssa. Haluatko luun? Tiedäthän, mitä
Tarkoitan. Se ei ole kovin hyvä. Ehkä pilli. Hei! Ehkä sittenkin pallo. Tai ankanpoikainen. Hyödytön. Älä kuitenkaan anna minun syödä sinua. Se oli oikea valinta. Herkullista! Syököhän koiraa? Katso. Se on niin hyvä. Mitä? Voi luoja! Koirani karkasi! 1, 2, 3, mene! No, olen taas ensimmäinen. Kamera, miten siistiä! Otetaan kuvia. Niko! Wow! Olen nyt sokea. Olet niin hauska. Hei, no. Kiitos katsomisesta. Kiitos. Luulen, että minulla on idea. Otetaan kuva yhdessä. Aika pelästyttää hänet. No. Otin kuvan. Katsotaanpa. No. Mitä? Tuolla on hirviö. Se olin minä. Mikä painajainen? Minullakin on kamera, mutta ei oikea. Odota hetki. Se on syötävää. Olen pahoillani. Miten herkullinen ateria? Voi. Mikä tuo välähdys oli? Terä on nyt tehty suklaasta. Murskaan sen. On kätevämpää syödä pienempiä paloja. Hänellä on taas hyvä tuuri. Anna minulle maistaa. Ole kiltti. Ei, syön sen itse. Sitten varastan tämän kameran. Se on minun. Se on todellakin peto. Tämä asia on nyt verinen. Hei, kokeillaan pöytää. Tule, nam.